Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tuossa mietin juuri tätä paremman liiketoiminnan tätä toimistoa järjestelmää siellä Yhdysvalloissa, eli Petoi Business Bureau -systeemiä. Kyllä se olisi aika tärkeä tänne Suomeen. Nyt on kohistu siitä, että nämä Gigantin, mutta se ei varmaan koske vain Gigantin, vaan siis nämä provisiopalkkaiset myyjät, he aivan häikäilemättä myyvät tuotteita ihmisille, sellaisia tuotteita, joita he eivät todella tarvitse. Ja erityinen kohderyhmä on tosiaan vanhukset ja ylipäänsä iäkkäät ihmiset, jotka joutuvat sitten ihan pyöritykseen, kun he eivät oikein tiedä, mitä heille oikeastaan tarjotaan ja miksi. Ja nyt on haastateltu aika monessa mediassa ja on tullut eri keskustelupalstoille ihmisiä, jotka ovat olleet provisiopalkalla Gigantissa ja muuallakin. Ja esimerkiksi nämä Gigantin aikaisemmin provisiopalkalla olleet sanovat, että heidän niin kuin moraalinsa pakotti heidät lopettamaan sen homman, koska siellä koko se järjestelmä, siis tämä ei voisi koske vaan Giganttia, vaan yleensäkin provisiopalkkasta työtä, niin kun tämä esimerkiksi tämä Gigantin entinen myyjä selitti, että koska näiden tämmöiset tuotot ovat näissä esimerkiksi televisiossa ja monessa muussa, ne on niin kilpailtu, että ne on lähes olemattomia, mitä siitä hyödytään. Se on ihan, ne voitot ovat hyvin pienimarginaalisia ja sen takia koko idea on myydä jotain oheistuotteita, jotakin, joka sitten myydään tavallaan yli hintaan. Ja esimerkiksi semmoinen tyypillinen asiakkaat eivät sitä ymmärrä ja tajua, että mukaan sitten tarjotaan yhtäkkiä edullista puhelinliittymää. Ja monesti se ei ole loppujen lopuksi ollenkaan edullinen se puhelinliittymä, koska ylipäänsä puhelinliittymät eivät välttämättä ole edullisia, mutta siis tarjotaan jotain pitkäaikaista sopimusta, ja silloin tiedetään, että esimerkiksi hinnat todennäköisesti on paljon edullisemmat, saattaa olla lyhyempiaikaisena. Joka tapauksessa, kun hinnat usein sit saattaa pudota, niin kannattaisi ottaa vain lyhyempiaikainen ja tarjotaan vaikka 2 vuoden sopimusta. Ja silloin siihen tulee se kokonaishinta aika suureksi, varsinkin jos sitä puhelinta ei paljon niin kuin tarvita. Siis henkilö, joka ei juurikaan tekstiviestejä lähetä eikä mitään sellaista tai ei kauheasti tarvitse edes internet-liitäntää, vaan ihan puhelimen liitännä, jolla on kotona sitten tietokone esimerkiksi, niin näille ympätään ilman muuta siihen sitten datapakettia ja muuta. Mutta se ei ole vaan kaiken maailman oheistuotteita. Ja tämä Gigantin myyjä sanoi esimerkiksi tämän, että siellä on joku näitä televisioita, jotka saattaa olla ihan hyviäkin, mutta siis siellä saattaa olla tämmöinen tarjouserä, jota on niin vähän, ettei sitä nyt juuri kukaan kerkeä saada, mutta se saadaan houkuteltua nämä asiakkaat sinne ostamaan televisiota ja sitten johdatellaan, että kun on niin huono, on vaikka säädetty nämä TV:t, kun niitähän voi säätää miten haluaa, niin jos se kuvaa säädetään vähän huonommaksi siitä, mitä sitten näytetään, ja sanotaan, että tämä on nyt näin paljon parempi. Se voi yksinkertaisesti tehdä niin, että se siihen, mitä halutaan markkinoida siihen parempaan, niin siihen tulee korkeampi laatuinen kuva joltakin nettiyhteydestä tai jostain muualta. Joka tapauksessa idea on saada se asiakas ostamaan huomattavasti kalliimman telkkarin, mitä hän tarvitsee. Ja sellaisen telkkarin, joka ei ole missään sillä lailla tarjouksessa, se voittomarginaali on paljon suurempi kuin näissä perustelkkareissa, joissa se kilpailutus on niin kovaa. Eikä vaan se, vaan sitten kaiken maailman oheislaitteita, erilaisia liittymiä, Netflixiäkin saatetaan tarjota ovelasti niin, että sanotaan, että on kuukausi tai jopa 3 kuukautta ilmasta ja sitten se on täydellä sopimuksella ja sitten tarjotaan vaikka 1-2 vuoden sopimusta, mitä nyt sitten kukin tarjoaa.
Mutta että siis tämä on semmoinen loputon suo, että kun ihminen menee, niin sen provisio palkka sen myyjän. Tämä selitti tämä gigantin, mutta muistakaa nyt, se on muuallakin ihan samanlaista toimintaa. Hän sanoi, että siinä on sellainen systeemi, että kun tulee uusi gigantin myyjä, niin hänet laitetaan, oliko se nyt 4 kuukautta, kun oli se aika, niin koeaika, niin jos hän ei saa myytyä muuta kuin niitä perustuotteita, niin tällainen, eli on toisaalta ihan rehellinen, että ei rupea myymään semmoisia ylimääräisiä vanhuksille eikä kenellekään mullekaan, niin silloin tämmöinen irti sanotaan, eikä siinä anneta mitään perusteita se, että sä et myynyt näitä ylimääräisiä tuotteita, vaan yksinkertaisesti vaan irti sanotaan koeajan jälkeen. Ja siis toisin sanoen sellaiset saa jäädä, jotka, jollaikka niin kuin toi moraali ja etiikka on sopivan olematon, että he tosiaan käyttävät asiakkaiden tietämättömyyttä, hyväuskoisuutta ja sellaisia hyväksi. Ja mulle tämä on siinä mielessä tuttu aikanaan, kun Amerikassahan on tämä provisiohomma ihan, se on viety ihan, sanotaanko, huippuunsa. Niin kun, jos mä menin siellä Amerikassa katsomaan autoa, siis ensinnäkin jos mä menin vaan katsomaan autoa, että mä niin kun ei vielä ollut aikeissa ostaa, niin se oli ihan mahdoton prosessi. Siellä ensin kauhealla hymyllä toivotettiin tervetulleeksi ja hyvin tarkkaan istutettiin, annettiin kahvia, mitä siellä nyt vaan oli, ja mukavasti tehtiin olo mukavaksi, ja sitten niitä autoja esiteltiin ja haettiin sitä, että niillä oli tietysti mahdollisimman suuri voitto tavoitella, eli ne näytti ja ohjas sinua ostamaan sopivan kallista autoa tai sellaista autoa, minkä heidän kannaltaan olisi hyvä provikka. Mutta sitten se oli mahdoton. Siinä oli se ensin se vastaanottaja, sitten oli se, joka tarjosi kahvit ja mukavan tunnelman, joku sihteeri siellä. Sitten oli tämä myyjä, joka esitteli, ja niitä myyjä saattetaan vaihtaakin, mutta siinä oli se yksi päämyyjä. Ja sitten, jos sä sanoit sitten sille myyjälle, että lähettäisikö nyt tekemään kauppaa, että nyt on vielä kova tarjous sieltä, lainatarjous ja kaikki mahdolliset, niin sä et päässyt sieltä liikkeestä, vaikka sä olit siis vaan katsomassa autoja, että sä ollut niinku aikeessa ostaa. Vaan sitten se meni siihen seuraavaan vaiheeseen, jossa oli tämmöinen myyntineuvottelija, joka osasi kaikki mahdolliset temput, että tästä nyt saa edullisella korolla ja näin. Ja kun siinä oli tietysti ylihinta jo lähtökohtana, niin tämä sitten sanoi, että nyt annetaan oikein teille, nyt vaan tällä kertaa teille vaan tämmöinen alennus. Ja että meillä on nyt semmoinen tilanne, että, joka on tietysti ihan totta, siis näillä myyjillä on sellainen, ja koko sillä organisaatiolla, että sen pitää kuukaudessa tietty määrä myydä autoja ja tietyllä summalla. Se on se tavoite. Jos jää alle tavoitteen se myyjä tai se liike, niin sitten myyjä voi saada potkut. Ja se on kai 5 ensimmäistä vuotta, että yhdessäkin kuukaudessa, jos sä oot huonoin myyjä, niin sä saat potkut. Ja sitten 5 vuoden jälkeen, ainakin siihen aikaan oli, että sit sä saat niin kun muutamana kuukautena olla se heikoin myyjä, etkä saa vielä potkuja. Mutta siis se on hyvin raaka se homma. Ja tosiaan sitten kun saat sen viimeisen myyntineuvottelijan kanssa, niin se on hyvin vaikea. Se tekee kaikkensa, että sä et lähde ostamatta jotakin autoa sieltä. Ja vielä kaiken huippu, kun sä sitten pääset tästä myyntineuvottelijasta eroon ja olet menossa ihan sinne jo ovelle, niin sitten siellä on vielä yksi huikkaa, joka sanoi, että älkää nyt ihan vielä, että meillä on vielä tämmöinen nyt vain tänään teille erikoistarjous ja näin poispäin. Siis se on niin mahdottoman vaikea sieltä päästä ostamatta sitä autoa. Ja tämä sama tekniikka tulee yhä enemmän, kun Suomi on nyt amerikkalaistunut joka tavalla, niin se tulee varmaan ihan enemmänkin tähän kaupan käyntiin. Eli ihmisiä pyritään
huijaamaan, ostamaan tuotteita A, joita he ei tarvitse, B, ostamaan kalliimpaa tuotetta, mitä he tarvitsevat ja niin edespäin. Ja sen takia, ystävät hyvät, jos teillä on iäkkäämpiä sukulaisia tai olette vaikka itsekin jo vähän iäkkäämpi, niin älkää nyt ihmeessä menkö yksin, ei giganttiin eikä minnekään ostamaan mitään, ellei te nyt ole ihan super tarkka ja vahva siinä omassa. Onhan niitä semmoisiakin ihmisiä, varsinkin naisissa löytyy semmoisia tomeroita, mutta löytyy miehissäkin. Mutta aika moni on helposti lankeaa sitten, kun sitä ruvetaan pyörittämään. Ja kannattaa ottaa siis mukaan joku sukulainen tuttu, joka tuntee. Jos menee vaikka telkkaria ostamaan, niin ottaa sellaisen, joka tietää niistä telkkariasioista, ettei osta ylihintaista telkkaria ja tietää niiden kilpailuttamisen ja muut. Jos olette ostamassa puhelinta, niin katsokaa nyt tarkkaan, minkälaista puhelinliittymää, ettei siinä huijata. Ja lisää laitteissa, tarvitsetteko se semmoisia lisälaitteita, tarvitsetteko te jotain ihme reititintä, ja jos niin, että onko se reititin todellakin luotettava ja täyttää ne standardit, turvallisuusstandardit, mitkä pitää olla. Ja asetetaanko siellä liikkeessä, mitä se maksaa, että siellä laitetaan, että kaikki toimii periaatteessa kunnossa, että saatte yhteydet ja muut. Niin sekin kannattaa hyvin tarkkaan. Jos siitä otetaan iso lisävelotus, niin teillä varmasti on joku sukulainen nuorempi, joka osaa ne asetukset asettaa. Että silloin ei kannata maksaa ylimääräistä sille myyjäliikkeelle. Koska ne myy helposti tämmöisiä asennuspaketteja, samoin jos tietokonettakin ostaa. Niin ne on monesti täysin ylihintaisia. Eli se koko homma, niin siihen kannattaa satsata, muuten ei yleensä eläkeläisilläkään niin kuin turhaa rahaa ole, niin ei sitä kannata haaskata sellaiseen, jota todellisuudessa ei tarvitse. Ja yksi sellainen on, että myydään jotakin mokkulaliittymää, kun sen saman mokkulana käy oma kännykkä. Se kännykkä, jossa on dataliittymä, niin se käy sellaiseen. Tai sitten, jos on se mokkula, niin eihän siinä tarvitse olla sitä dataliittymää siinä kännykässä välttämättä, jos se pääasiallinen käyttö on esimerkiksi kotona. Jos on se mokkula, niin ottaa siihen mokkulaan yhteyden ja mokkulan kautta on netiyhteydessä. Eli erilaisia vaihtoehtoja on, mutta ei kannata siis monta nettiyhteyttä ottaa, koska kyllähän se tavallinen ihminen, joka siellä kotona on, niin se liittää se yksi nettiyhteys. Ja erilaisia asioita kannattaa ottaa huomioon. Mutta siis ylipäänsä kannattaa olla tosi järkevä ja varovainen, ettei joudu harhautetuksi. Sama oikein kauhea on sitten nämä lehtihommat. Mä kyllä suosittelin kaikille, että sanokaa ei, mitä tahansa teille puhelimessa kaupataan, koska te voitte, ne ei mielellään anna niitä yhteyksiä, mutta te sanotte, että minä en nyt tässä tee mitään päätöstä, että antakaa joku nettisivut ja sitten jonkun järkevän kanssa käy lävitse, mitkä ne on ne ehdot ja mitä lehtiä ylipäänsä kannattaa tilata. Harvoin yleensä mitään lehtiä kannattaa nykyaikana tilata, koska netistä niistä saa. Ja sitten jos on vanhempi ihminen, niin ei kannata lehteä usein tilata, koska se on pientä bränttiä, poikkeuksia on. Mutta tilaa sitten se vaikka sen digiversion siitä lehdestä, jolloin voi skaalata sitä tekstiä niin suureksi kuin haluaa ja kaikkea sellaista. Ja voi hakea aikaisempia artikkeleita ja muuta. Ja sitten tosiaan kannattaa nyt miettiä, minkälaisia lehtiä. Että tämä valtamedian lehdet on aika paljon, aika lailla roskaa. Siellä ne on nämä tarkoitushakuisia ne artikkelit ja muut, ja kun te netistä ihan suoritatte hakuja ja käytätte tietysti harkintakykyä, että mistä on luotettavia lähteitä, niin te saatte monta kertaa parempaa tietoa asioista kuin jostain yhdestä suomalaisesta lehdestä. Ja jos ei osaa kieli, otatte vaikka New York Postin ja käytätte kääntäjää. Kyllä se kääntää sen suomeksi ihan riittävän hyväksi ne artikkelit. Eli kyllä niitä mahdollisuuksia on, ei kannata jäädä siis
sen varaan, mitä vaan tarjotaan. Ja mä toivon, että laittakaa taas sinne kommenttipalstaan omia kokemuksianne. Ja tästä pitäisi puhua enemmän. Ihmisiä pitäisi valistaa, että heitä ei huiputeta. Ja varsinkin siis vähävaraisia ihmisiä. Eli mä oon tehnyt esimerkiksi sillä tavalla, että jos on ollut joskus esimerkiksi jotakin kirjaa myynyt jonkun tilaisuuden yhteydessä, jos heti on selvinnyt myöhemmin, että sillä henkilöllä ei ole ei ole rahaa maksaa, tai siis että hän on tiukassa tai joku antanut jonkun lahjoituksen, niin me on tehty sillä lailla, että palautettu se sitten, ettei se ihminen joudu pulaan. Siis se täytyy olla hyvin tarkkana, että osa ihmisistä on sellaiset, kun ne innostuu, niin ne ei näe sitten omia taloudellisia rajoja. Että kenenkään ei kannata laittaa rahaa niin paljon minnekään. Se on hienoa tietysti, jos haluaa jotain hyvää projektia tukea, mutta ei sillä lailla, että itse joutuu pulaan. Ei, siinä ei ole mitään järkeä. Ja ylipäänsä kannattaa, se on sydän, on hyvä olla sellainen, että on sydäntä hädänalaisia kaikkia kohtaan, mutta sitten pitää olla myöskin järki. Järki ja sydän pitää mennä käsi kädessä, kun jotain tämmöisiäkin lahjoituksia tai ostoja tekee. Niin. Ja kannattaa aina selvittää, että mistä milloinkin on kysymys. Kaiken maailman huuhaa keräyksiäkin on. Kiitos teille ja laittakaa tosiaan ne kommenttipalstaan omia kokemuksia ja vinkkejä ja levittäkää nyt tätäkin asiaa mahdollisimman laajalle. Kysymys on vakava. Koko ajan ihmisiä tosiaan joutuu ihan taloudellisiin ahdinkoon, joka tapauksessa huijatuksi tämän provisiopalkkasten myyjien ja vastaavien taholta. Kiitos teille ja jos haluatte minun kanssa pohtia näitä asioita, niin kuin muistatte, se on kauhean helppoa. Siitä vaan klikkaatte tämän kanavan ja tilaatte tämän kanavan. Se ei maksa teille mitään ja sitten me voidaan ihan yhdessä peukuttaa ja pohtia näitä asioita. Ja palettakaa kommentteja sinne niin paljon kuin sielu sietää. Ja muistakaa, että nämä kommentit on tärkeitä, koska sillä lailla me jaetaan niin kuin tämmöistä kollektiivista kokemusta ja yksilöllisiä kokemuksia, jotka ovat tärkeitä vinkkejä toisillekin ihmisille. Kiitos paljon. Hei hei!